toinen nuoli hellästi mun niskaan. Ja supatteli jotain mun korvaa kun toinen työsi hieroilla saunaa. Perseeseen hiljaa. Ja minä olin lukemani kirjaa. Meillä oli joo. Yksi, jolla käynnistyi Tuuliajalla kiertueet tuolla urheilupuistossa, jossa oltiin 2 vuotta. Sitten mentiin 83 vuonna naisvuorolle ja 84, 86. Suosittelen, että heitätte ne höpötykset vähän myöhemmin siellä. Ja K. Ja K. Ottakaa sitä rakasta kädestä kiinni, joka on siinä teidän vieressä niin. Ja laittakaa silmät kiinni. Ja menkää kuvitelmiin ja kuvitelkaa, että hän ja vain juuri hän on teille se. Ai mikä? No tietenkin. Pukuna. Mä kaipaan sua. Nyt mun on ja verran kun pääni on pullollaan. Serotoniinia ja sinä oot kaukana ja minä on lomalla. Vielä 2 kuukautta, vieläkö rakastat mua? Jos niin älä tule vielä katsomaan, sillä en halua, et nää mut ihan tällaisena. On vielä hajalla ja pyörin rajalla, mutta suunnista kohti onnea. Sit kun